Marko ja Eetu Hirvi, lämpimästi tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitoksia. Tuossa ennen kuin aloitettiin kuvaus, niin totesin, että saanko mä juontaa, että täällä on paikalla Isähirvi ja Vasa, mutta ilmeisesti en ollut ensimmäinen, joka tämän vitsin keksi. No et ollut valitettavasti tällä kertaa. Kuinka usein törmäätte tähän hauskuuteen? Kyllä, eli silloin tällöin. Jokainen ensimmäinen tapaaminen, niin melkein. Alkaa sillä. No niin, olkoon tämäkin nyt näin Noniin, asiallisesti joo. Hoidettu. Joo. Hirven konepajan seinällä toimiva konepajayritys. Pitkän linjan yritys, 30 vuoden takaa perustettu. Sä oot Marko sen aikoinaan perustanut yrityksen, mistä tämä juontaa juurensa. Joo, eli oot traktoriurakointia tehnyt alun perin ja sitten vähän. Siitä on lähtenyt sitten metallityöt kumpuamaan, jotta ensin korjattiin omia laitteita ja sitten kaverit tarvittiin jotakin erikoisia vehkejä, mitä ei kaupassa saanut, niin sitten niitä ilmaan piirretyistä viivoista tehtiin meillä tuossa hallilla ja siitä aika pitkälle on niin kuin lähdetty matkaan. Maataloushan meillä on niin kuin viljatila ollut tuota, että on viljelty sivusta. Nyt on ensimmäinen vuosi, kun keskityttiin aivan täysin tuohon metallipuoleen, jotta maat on toistaiseksi vuokrattu ulos ja keskitytään tuohon hallipuoleen nyt ihan täysin, jotta sillä puolella tuntuu olevan tällä hetkellä ainakin tosi hyvä tilaus ja meillä on löydetty sellainen oma reikä sieltä paikasta, jotta niin tilauskirja on suurin piirtein loppuvuoteen asti täynnä, jotta niin kuin, lyhyt aikahan se on, mutta tuolla korjaamo kautta metallipuolella niin se on kuitenkin aika turvallinen tilauskanta jo, jotta. Kyllä, monella alalla mennään muutaman viikon tilauskannan mukaan, kyllä, että puoli vuotta on aika pitkä aika. Asiakkaat olisivat nähneet, että on 100 miestä melkein töissä ja on 3 päivää tilauskirjasta, niin siellä niin kuin Eetuakin pitäisi jännittämään toimitusjohtajana. Nyt teitä on koko 5-henkinen perhe tässä yrityksessä mukana, eikö näin? Joo, kyllä. Eli jonkinlaisia yritysjärjestelyitä tässä on tehty. Mitäs tässä on tapahtunut viimeisten vuosien aikana? Joo, eli tehtiin tavallaan se vähän niin kuin osittainen sukupolvenvaihdos, muutettiin osakeyhtiöksi toiminimi ja silloin pojat lähti kaikki joukkoon, jotta tavallaan se niin kuin sitä tulevaa kasvua, ainahan sitä yrittää toivoa sitä tulevaa kasvua, niin tavallaan se niin kuin siirrettiin jo seuraavalle polvelle, jotta jos niin kuin kaikki oli innokkoja ja haluavat tuon yrittäjän uran jostakin ihmeen syystä, en tiedä mistä, mutta onko vielä painostusta. Mutta kumminkin, jotta tavallaan se niin kuin pääsisi lähtemään matkaa vähän helpommin, jotta saa ottaa vastuun. Ja tosi hienosti pojat on niin kuin ottanut hommat haltuun tuossa hallilla, että tuntuu välillä, että mihinkäs mua täällä enää tarvitaan, jotta jos mä menen vaikka pihalle vähän haravaamaan pihaa. Että kuinka usein sinulle laitetaan pihalle haravoimaan? No, ei ne oikein uskaltanut vielä, mutta kyllä niin puheet on vähän kovat aina välillä. Jotta ja joskus on aivan hyvä vain lähteä vähän toiseen halliin maalalle. Mä tekin raudanpaloja. Sopu säilyy perheessä paremmin. Kyllä, joo, olen. No mitä se etu sulla? Oliko sulle itsestään selvää, että sä lähdet tähän yritykseen mukaan? Oot kuitenkin pienestä asti toimintaa nähnyt, niin onko se ollut sun haave? Kyllä se on ollut ja se on niin ollut itsestäänselvyys tavallaan aina, että niin kuin jos ei nyt kaikki koko veljesporukka lähdetä siihen, että minä sitä ainakin yksistään niin kuin siihen lähden, että se on ollut aivan selvä aina. Että. Joo. No mitäs nämä muut veljet, oliko heillekin itsestään selvää lähteä mukaan vai? No kyllä varmaan jossain määrin, että ei ehkä ihan niin selvää kuin mulle, että kumminkin heillä on ollut vähän omat harrastuksensa ja erimoinen kumminkin tavallaan lähtökohta siihen vaikka periaatteessa sama onkin, mutta kyllä se sitten niin kuin aika nopeasti siinä, kun ruvettiin asiasta oikeasti puhumaan, niin tuli heillekin molemmille, että tämä on teidän yhteinen juttu. Niin, että kyllä se siitä tulee. Että. Joo. No sä sanoitkin, Marko, että järjestelyitä teitte jo jonkin aikaa. Millä tavalla tämä prosessi käynnistyi teillä? Eli Seinään yrittäjiltä saatiin niin kuin askelmerkit aluksi, mitenkä, kuinka, minkälaisella ajatuksella lähdetään ja sitten Alakorpalan Kaisa ilmalta vilitoimistoyrittäjä, niin hänen kanssa neuvoteltiin ja mentiin läpi, kuinka kannattaa tehdä ja mitä kannattaa varua. Ja, eli toisaalta tosi nopealla aikataulun on ollut aina sellainen, jotta asiat pitää saada nopeaa. Niin jotakin niin intuitio on ollut se, millä on tähän asti menty aina voimakkaasti. Ja,
keväällä oli se kahvikämpäs, kun juotiin kahvia, niin se aistii sen ilmapiiriin, että kaikki oli niin kuin tavallaan innostunut siitä hommasta, ja niin se polkaistiin sitten tosi nopeasti käyntiin, jotta tuota niin sillä lailla, ja on se nyt ollut pitemmän aikaakin jo ajatuksena eriyttää se maatalous tuosta, kun ne on ollut tavallaan se niin kuin kaikki samassa toiminimellä, niin jotta sitten piirreltiin viivat siihen kaffepöytään ja niiden mukaan lähdettiin menemään. Jotta tuota, niin, ja tosi tyytyväinen on ollut kyllä. Toki me nyt on muutama kuukausi vasta tehty, mutta tällä ei, mutta niin kuin se, jotta mitään en kyllä tekisi toisiin. Jotta, niin, ja hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Jotta. No miten kun lähditte tätä suunnittelemaan, niin minkälaisia sudenkuoppia te pelkäsitte kenties, että siinä matkan varrella voisi tulla, ja tuliko niitä? Miten sä etä? No en mä tiedä. Suoranaisesti osannut itse peliä, kun ei nyt sillä lailla suoraan ollut kokemusta niin kuin lähti tällaista kauppaa tekemään, että sivusta seurannut tosi läheltä ja niin kuin sillä lailla yrittäminen on tuttua ja tietää peruslinjat, mutta ei nyt oikein ollut sillä lailla niin kuin tällaiseen kauppatilanteeseen mitään, että lähinnä kai siinä oli se, että miten sen teet niin kuin järkevästi, että kun senkin voi tietenkin tehdä niin kuin monella lailla samaan lopputulokseen, että yritys vaihtaa tavallaan omistajaa, mutta sen voi tehdä monella lailla hyvin tai huonosti, että, tai jotain sitä väliltä, että kyllä nyt ainakin tähän on tosi tyytyväinen ollut tähän mennessä. Oliko helppo löytää apua näihin järjestelyihin? No joo, se yrittäjältä tuli tosiaan aika inton kautta siihen ensimmäisenä soitiin, ja niin siitä sitten se lähti purkaantumaan, ja meillä ainakin niin kuin Kaisan kanssa meni niin kuin henkilökemiä, että oli tosi helppo istua saman pöydän ääreen, jotta niin kuin oltiin vaimon kanssa ensin kahdestansa ja mentiin niin kuin vähän asioita läpi, että mitä systeemiä on, ja niin se lähti kyllä aika helposti siinä matkahan, ja tietysti se on niin kuin selkäpiis ollut jo 10 vuotta ajatuksena, että se on niin kuin pikkuhiljaa tullut, mutta kyllä niin kuin välillä, kun on 30 vuotta itse ollut itseensä herra pankin kautta ainakin, jos ei muuta, niin välillä tuntuu niin kuin sillä vähän haikialta, jotta kun mä oon oikeasti saanut päästä paperitöistä irti, niin kuin, mikä on ollut mulle niin kuin aina tosi vaikea, jota mä teen kyllä ja teen asioita, mutta ne jää laskuttamatta, asiat roikkuu, että nyt Eetu ja Terhi tekee sillä, että joka viikko mitä tulee valmiiksi, kaikki laskutetaan heti pois, ja elikkä niin kuin se pitää sitten herättää. Mä 30 vuotta tein aina sitä, jotta saattoi olla kuukausi, kaksi välillä, ettei laskutettu ollenkaan, niitä kertyy, sitten kauhia tuskan kanssa laskuttaa niitä. Elikkä just niihin väärin, mutta aika monella pienyrittäjällä on sillä lailla, että se jää se kaikista tärkein asia tekemään, että se laskutus on paperien teko. Ja juuri tästä sattuneesta syystä sitä on ehkä jo vähän harjoiteltu tätä muutaman vuoden tässä ennemmin, että tämä on nyt ihan niin kuin uutena tullut tämäkään. Tiesit mihin hyppäsit. Joo, kyllä. No sä oot Eetu nykyään yrityksen toimitusjohtaja. Miltä tuntuu olla Iskän yrityksen toimitusjohtaja? No, en mä tiedä, mä en ole vielä huomannut mitään sellaista muutosta muuta kuin siinä, että piruilua tulee joltain taholta näistä kaverien keskuudesta, että siinä se on oikeastaan vasta ollut se niin kuin hohto tästä hommasta. No niin, kai hyvä. Se sieltä vuosien mittaan tulee. No miltäs Marko susta tuntuu? No kyllä, silloin on tosi hieno tunne, ja silloin pojilla on kaikilla oma rooli hallilla, eli ei tuottaa töitä vastaan, tekee sen paperipuolen, toki tekee hallis niin kuin työt, ja Lasse Keskimmäinen poika, niin se on ottanut maalaamon tavallaan sen haltuun ja rupenut harjoittelemaan sitä maalausta, jotta nyt on yhdessä tehty sitä puolta, että se on niin kuin selkeästi Lasse homma se, ja nuorimmainen poika Viljami, niin hän on sitten, se näkee, se hitsaa alumiinia ruostumatonta, niin se näkee, niin kuin se haluaa kehittyä. Se on keväällä vasta valmistu ammattikoulusta, että se on nuorimmainen meistä, ja syksyllä, tai vuodenvaihteessa lähtee armeijahan nyt treenaamahan sitten hetkeksi aikaa, että se jättää meidän pulahan hitsauksen osalta, mutta kyllä kyllä mä oon ollut tosi tyytyväinen sillä lailla, jotta ei tarvitse ihan kaikkia niin kuin
kantaa itse, jotta kun tähän asti on ollut kaikki tavallaan sen niin kuin omissa käsissä ja omilla hartioilla. No eihän se tavallaan tilanne mihinkään muutu, kyllähän tuota, niin sitä murehtii ja miettii koko ajan. Mutta niin kuin, ainakin ei ole enää niin yksin sen asian ei, kanssa. Ei ole niin yksin. Ja sitten nyt kun on avoimesti puhuttu asioista tuossa sitten, niin. Ja tietysti se auttaa nyt, että meillä on tosi hyvä tilauskanta tällä hetkellä. Ja me ollaan erikoistuttu vähän tietynlaisiin hommiin, jotta, niin, jotta asiakaskunta on ollut ensin Seinäjoelta ja nyt rupeaa olla vähän ympäri Suomi. Ja jotta niin kuin, kyllähän se... Silloin kun sulla on töitä, niin sulla on yrittäjänä paljon helpompi hengittää, mutta sitten jotta jos, kun en mä viitti sanoa. Tähän väliin, niin koska viimeksi en ollut sulla sen tilanne, että ei ole töitä. Mä sanonhanko tuota, niin 89 kevättalvella oli sellainen pieni pätkä. Ja muistat sen vieläkin. Niin. Tämä on se asia, mistä meillä välillä on sellaisia pieniä. Niin, mä oon elänyt 90-luvun laman, että ei ole ollut mitään töitä ja Eetu on nähnyt 3 vuoden vanhasta asti, kun se muistaa, niin jotta kun on tukehdottu töihin, on ollut koko ajan ihan liikaa. Ja päivät on ollut 15-20 tuntia ja silmät on ristis ja punaisena, jotta, mutta kun aina on peljännyt sitä, että työt loppuu. Niin, kun ei koskaan tiedä, eihän se on takaraivas siellä. No, teetkö sä Eeto 15-20 tuntisia työpäiviä nykyään? No kyllä, siis en mä nyt sano, että mä yhtään parempi siinä asiassa olisin, mutta se on kuitenkin se... Niin pitäisi varmaan olla se puoliväli siitä, että kun itse tosiaan on nähnyt aina sen, että töitä on ihan liikaa ja tavallaan sä tietää sen, että niitä pitää tietyssä määrin koko ajan tulla lisää ja koko ajan, mutta sitten kuitenkin kun on aina ollut se tilanne, että melkein aina on niin kuin vähän enemmän kuin kerkiä kunnolla tekemään, niin se on kuitenkin vähän vaikea sitten yhtäkkiä olla vain, että no näin voi loppua nyt huomenna, kun ei oikein aidosti sitten kuitenkaan siihen usko, että kun se tekeminen on kumminkin vähän semmoista, niin kuin ettei tehdä mitään alihankintaa kellekään vai muuta, että se homma on vähän omanlaisensa sitten siinä puolessa, että kyllä. Totta kai pitää niin kuin sellainen varaus olla koko ajan ja varasuunnitelma sitten siinä, että mitä ja joku tietty semmoinen, että mitä tehdään sitten, jos tulee hiljainen hetki, koska väkisinkään se joskus tulee ainakin jollain tasolla, mutta se, että en mä nyt aivan heti usko siihen, että tässä nyt kaikki saa lähteä peukalalta pyörittämään kahvikämppään. Että. Joo, että justiin niin kuin se oli niin kuin tavallaan tässä hiljan oli pankin kanssa asioista neuvoteltiin ja sitten tuota, niin siinä istuttiin saman pöydän ääressä hallilla tuota ja niin. Kun pankinjohtaja kysyy, että miten te olette varautunut, kun tämä, niin kuin tämä laskukausi on ohitte, että kun meillä on kalenteripursua töitä on älyttömästi, niin että miten te olette varautunut siihen, että kun lähtee nousukausi, että kun raha halpenoo ja liikennöittäjä pystyy ruveta niin mä sitten siinä pyörittelin peukalla näyttää, että jaa, eipä se ole tuollaista nyt tullut ajeleutua, että, mutta... Hankit uuden tilauskirjan vaan viereen. Joo, se on niin kuin se mun oma kirja. Mä kuulemma saan siihen laittaa sitten. No niin. Että, niin. Sullekin annetaan vielä vastuuta sen verran. Joo, saa viikonloppuna tehdä sitten niitä, mitä mä oon viikolla luvannut tehdä ylimääräisiä. Juuri sieltä. Näin. Niin. No miten tämmöisessä, kun perheen sisäisestä järjestelystä puhutaan ja sä kuulostat Marko varsin ylpeältä isältä, niin kuinka paljon tässä oli niin kuin järkisyitä mukana ja kuinka paljon tunteet vei? Kyllähän se tunteet varmaan oli aika pitkälle se, että... Tai se on niin, että kuinka sen ajattelee, että en mä nyt ikinä ole sitä niin kuin ajatellut sillä, että se mikään niin kuin huono tai tyhmä ratkaisu on, että se on aina ollut niin itsestään selvää, että se voi sitä ajatella just niin kuin itse haluaa, että onko se järkevää vai tunteet enemmän, mutta kyllä se varmaan se tunteet on niin kuin aika pitkälle se. Niin kuin mistä se on niin kuin lähtenyt. Ja sä oot myös itse ylpeä, että sä oot olla nykyään yrityksen kyllä, johdossa. Kyllä, niin. Kyllä. Ja meillä on yritetty ainakin vaimon kanssa aina sitä niin kuin pojille niin kuin pienestä asti sitä, jotta tuota, niin kaikki saa laittaa lompakkoon. Niin kuin, jotta ei niin kuin sillä lailla, se ei saa olla niin kuin riippakivi, jotta jos tuntuu, että ei halua yrittää tai ei jaksa tai tulee jotakin muuta ajatusta, niin se voi aina pistää lompakkoon. Se voi myydä. Ei sitä... Että niin kuin, mä itse tein todella suuren ratkaisun noiden maitten kanssa. Eli kun mä nyt olen 15 vanha ollut silloin, kun isä loukkaantuu, putos trukilla, vähän meni selkä huonohon kuntoon, niin äitin kanssa ruvisin pyörittämään maatilaa sitten. Ja tuota, maatilahan yleensä on sukupolvien velvoite. Ja sillä on menty aika kauan, niin kuin, jotta... Kun aina on menty. No meillä nyt ei ole isä ja äiti on aloittanut, jotta me on niin toisessa sukupolvessa nyt vasta pyöritään.
mutta niin kuin se mielletään yleensä anteeksi, vielä enemmän niin kuin tunnepohjaiseksi kautta velvoitteeksi, mutta ei sellaisia velvoitteita saa kellekään antaa. Kyllä ne on niin kuin, jokainen tekee omat päätöksensä mun mielestä. Ja silloin ne päätös, kun niitä on ihan turha ruveta sitten jälkeenpäin kelaamaan. Mä oon tehnyt tosi huonoja päätöksiä, tosi kalliita päätöksiä, mutta oon tehnyt aika monta sellaista, mikä on onnistunut. Mm. Mutta se vahva intuitio, miltä se tuntuu, niin se on ainakin niin kuin monen yrittäjäkollegan kanssa, kenenkaan toimiteltu, niin se on niin kuin se, millä mennään eteenpäin. Että jos sä rupiat joka ainutta kauppaa kelaamaan, voivottelemaan monta aikaa, niin sun energia katuaa siihen ja se on... Siihen se kaikki aika sitten kuuluukin. No, joo, ja kyllä. Sitten niin kuin se, että kun sä oot sen päätöksen tehnyt niillä tiedoilla, mitä sulla sillä hetkellä on ollut. Jos se menee mettähän, se meni mettähän, sen kanssa vain on elettävä. Mm. Mutta jos sä siitä mietit ja pähkäälet kuukausi, vuosi, tolkulla jotakin kauppaa, niin on aina kaikki hyvä kaupat on ohitte. Mm. Niin kuin, jotta, ja sitten niin kuin se, että jos joku tarjoaa jotakin työtäkin, niin aika nopeaa tulee sellainen mielikuva, jotta haluatko sä olla tässä projektissa mukana vai et. Jotta, niin kuin, sä luotat siihen intuitioon. No joo, mä en tiedä onko se järkevää, mutta sillä on menty ja mä niin kuin, tosi vahvasti kyllä niin kuin, on sillä lailla, jotta se on niin kuin, miltä se asia ensi purkausulta maistuu ja tuntuu. Ja se on sama niin kuin henkilösuhteessakin, kun sä niin kuin, aika nopeasti, niin kuin mäkin olen 30 vuotta ollut yrittäjänä, niin aika paljon kontaktia niin kuin, asiakkaisiin, yhteistyökumppaneihin ja kaikkiin, niin kyllä hyvin nopeasti tuloa kyllä niin kuin se tuota niin kuin tavallaan se peili aukeaa sieltä, että kuinka tämä niin kuin tämä asia lähtee eteenpäin, jotta niin. Kyllä. No miltä se tulevaisuus nyt näyttää? Miltä nyt tuntuu? Mitä sä sanot, Eetu, mikä fiilis sulla nyt on siinä? Oikein hyvä, ei nyt kyllä niin kuin yhtään kaduta missään kohtaa, ei ole kaduttanut ja tosi hyvältä tuntuu, että meillä on tosi kiireinen kesä, että meillä on ollut yksi sellainen aika raju puristus tuossa yhden projektin kanssa, saatiin se maaliin. Niin kuin meillä oli messut Härmäs Power Truck Shows ja meidän piti sinne saada ja se oli toukokuun alussa tehtiin se päätös, että se pitää siellä olla ja sen tiesi sitten, mitä se on koko kesä, että siinä ei paljon lähdetä mihinkään, mutta että se päätös tehtiin ja siellä se oli, että viimeiset viikot ne ainakin oli vähän ympäri pyöreitä, mutta kyllä se siellä oli ja ei kyllä niinku ei mua harmita eikä se on niinku itsestään selvä ollut tavallaan aina, että se on nyt se mitä haluaa tehdä, että siihen on tavallaan kasvanut ja tottunut ja oppinut, niin ei mä silloin mulle sanottiin ammattikoulun jälkeen, että pitää käydä muualla töissä, että niin kuin mäkin ammattikoulun koneistuspuolen käynyt niin kuin ammattikoulussa metallipuolella ja mä olisin niinku kotia tullut jatkamaan sitä, että kun se oli kumminkin se, mitä halusi silloin jo tehdä ja että sitä jatketaan, niin mä en saanut tulla kotiin, että pitää käydä koettamassa jonnekin muualla, että mitä se on olla muualla töissä. Että, niin kun, että jos ei ikinä näe sitä puolta, niin ei tiedä, niin kun, että onko se sitten kumminkin se, mitä haluaa tehdä vai onko se sitten ehdottomasti tein. Ja vähän puoli vuotta olin muualla töissä silloin armeijana, että sinne tämä ei ainakaan ole se, mitä mä haluan tehdä. Että se oli niin kun, ihan selvä asia. Että, mutta tulipa kokeiltaan, niin tiedät senkin. Siis hyvä tavallaan niin kuin, kyllä ilman muuta, että niin kuin tietää nyt mitä se on. Että nyt tässä on kumminkin niin paljon se, että saat olla niin kuin, vaikka päivät voi olla pitempiä, vastuu on paljon isompi ja muuta, niin kyllähän se niin kuin välillä on mielessä, että niin kuin, no joo, että kello on lyönyt 4, että mä voisin pudottaa kaikkea, se on joku muu murhe, mutta se, että on se kumminkin niin kuin, tavallaan, kun saat itselle tehdä ja... Antaa paljon enemmän kuin niin, ottaa. Kyllä, juuri näin. Mitäs Marko, no, mutta kun mitä on niin kuin... Mä oon ollut verokirjalla, eli nyt justiin tässä 3 kuukautta sitten tilasin ensimmäisen verokirjan itselleni. Ja no en mä osannut oman verosta sitä tilata, niin mä soitin sitten sinne asiakaspalveluun ja silloin nuori naisen ääni puhelimessa ja sitten häneltä kysyy, että kun mun tässä verokortti uusia tai tilata, jotta mä en ole ikinä verokorttia tilannut, jotta mä en osannut sitä ja hän kysyi sitä syntymäajia, kun mä sanoin sitä 72, niin siellä oli hetken hiljaa siellä toisinpäin, sitten kuului sellainen hyvähdys, jotta, mutta en viittynyt, sitten mä ajattelin, että mä menisin sanoa siitä, että mä oon opiskellut tähän asti, että mä menen nyt ensimmäistä kertaa töihin, mutta niin kuin, että mä en ole itse tosiaan en ole ollut niin kuin vierahan palveluksessa muuta kuin 14 vanhana olin 2 viikkoa kaupungin risusavotas, heiteltiin vesuria puuhun pystyyn, jotta silloin oli se on ainut niin kuin sillä lailla, että kun mä oon ollut
ollut niin kuin tavallaan se palkka töissä, että sitten on laskuttamalla on siitä asti menty kaikki, jotta tuota niin että sen takia voi yli silloin sanoonkin, että Lasse ajoo sitten tuota niin vuoden päivät kaverin firmas rekkaa, että se armeijan jälkeen, että se niin kuin näki sitä puolta ja tykkäsi kyllä hommasta sillä lailla. Että Viljami, meillä oli niin kiire kesällä, kun Viljami valmistui, että se ei päästä muualle. Se menee armeijaan hakemaan oppia sieltä. Joo. Sanoitko, että ei ne veljeskään ei tykännyt muualla olla, että et sinäkään tykkäisi kuitenkaan, että suotta meitä edes kokeilemaan. Mutta tuota, niin kyllä se niin kuin tuota, on sellainen, jotta tavallaan se siihen yrittäjyyteen, niin kyllähän siihen vähän niin kuin ehkä äidin maidon mukana tulo on se, ja sitten siihen näkö sitä pienestä asti sitä touhua, niin. Joo. No lopuksi vielä kysyisin teiltä vinkkiä yrityskauppaa suunnittelevalle. Minkälaisen vinkin sä vastaavanlaisessa tilanteessa olevalle antaisit, Eetu, sinä? Niin, tarkoitatko vastaavanlaisella niin kuin, että perheyritykseen, hyppäisikö kelkkaan, mitä siinä tekisi? Niin, sehän on aivan kiinni siitä, että kuinka haluaa. Että jos siitä ei halua, niin sitten siinä on ihan turha lähteä, koska että, se, että lähdetään sillä perusteella, että, joo, että saa vain istuskella kotona ja rahaa tulee joka puolelta, niin se on ehkä vähän väärä. Tai miksei, tietysti jos yritys on niin hyvä, että ei tarvitse tehdä, mutta että aika harvoin sellaisia on, että kyllähän se, niin kuin, sitä pitää haluta ja oikeasti niin kuin olla se, että joo, että tämä on nyt se asia, mitä mä haluan tehdä ja kehittää ja viedä eteenpäin. Että muuten niin kuin lähtökohdat on niin väärät, että siihen ei kannata lähteä. Mm. Eli oma tahtotila pitää olla kyllä, vahva. Kyllä. Mikäs on Marko sun vinkki? Kyllä niin kuin vanhemman polven yrittäjän pitää säilytä antaa tilaa nuoremmille ajoissa. Jotta niin kuin mä oon ollut itse silloin 6-17, kun tuota, niin on ruvennut touhaamaan, jotta mä oon sen 30 vuotta tehnyt. Onhan mulla toivottavasti, kukaan ei tiedä, mutta työ ennen kuin eläkkeeseen päin, se onhan tässä pitkä aika, mutta vähän saan tehdä ihan samalla lailla. Mutta se ei ota, jos nuori yrittäjä rupeaa 4-5 jatkamahan vanhempiensa firmaa, niin se on ihan väärin. Kyllä se, niin kuin, se avaimet pitää antaa ja vastuu pitää antaa. Sehän voi olla takapiduna siellä ja seurata ja katsoa ja ohjata vähän niin kuin asioita, mutta niin kuin se ei ota, kyllä nuorena on vitsa väännettävä. Se on vain niin, että turhaa monesti venytetään. Ja sitten niin kuin seuraava polvi, niilläkin on tavallaan sitten elämä auki siihen asti, kunnes se päätös tehdään. Roikutaan niin kuin löysässä hirressä. Mm-hmm. Jotta ehdottomasti olisin sitä mieltä, jotta antakaa tilaa, antakaa seuraavan polven ottaa ja ohjata. Ja eihän niin kuin taloudellista vastuuta sillä lailla, sitähän ei pääse pakohon eikä tarvitsekaan päästä ja se kannetaan yhdessä, mutta niin kuin sen, jotta kyllä nuorilla vain niillä on niin paljon uusia näkemyksiä ja asioita ja hoito, niin kuin, jotta niin kuin meidänkin tapauksessa tosi paljon niin kuin työtavat muuttunut, se on niin kuin se on ollut tähän asti ehkä sellaista niin kuin nyrkkipajamoista, niin kun mä oon tottunut aina tekemään näin, niin se on tehty näin. No nyt kun pojat on ottanut, niin se on niin kuin, jotta kyllä, se, niin kuin, kyllä nuoriso se tulevaisuus ei auta. Ei, se on niin kuin, jotta kyllä. Eli sun vinkki on, että pitää hyvissä ajoissa ymmärtää silloin tällöin tarttua sinne harva varteen. Kyllä, on. Yks. Joo, poistua hallista ja tai muutenkin ja tuota, niin antaa löysää ja Jos on ideoita uusia, vaikka ne kuulostaa tai vaikuttaa hurjalta, niin se pitää vain antaa koittaa, jotta tuota niin. Kyllä se niin kuin kehityksen kautta tuota niin asiat menee eteenpäin. Suuret kiitokset teille molemmille haastattelusta ja sopivan kiireistä tulevaisuutta yritystoimintaan. Kiitoksia. Kiitos paljon.